Kevät on jo pitkällä ja toukokuun puoliväli kohta. Tää venevaja, niin nyt on saatu vähän. Tässä on ollut pientä paussia nyt ollut. Mutta on tosi sisällä saatu vähän hommia tehty. Musta olisi lattia viimeksi laitettu. Lattia, tossa nyt on oven tekovaihe. Mulla vinotreiva tarvitsisi tehdä seuraavaksi tuohon oveen. Sitten tuohon nyt tuli tuo väliseinä valmiiksi. Se jää tuolla ylhäältä auki, ei se haittaa. Ja tähän tosiaan nyt tulee sitten se uuden vessa ovi. Puuttuu kahva vielä. Eli tähän nyt ajatus sitten se vessa. Systeemi. Väliseinä tohon sitten. Tää puoli nyt sitten pahemmin. Sähköjohto tulee tosta ylös. Tuolta tulee sähkökaapeli, maakaapeli. Se täytyy kaivaa jossain vaiheessa vielä ja tehdään siitä sit oma video. Tää puolella nyt toi nosturi pelittää tossa ja nostaa hienosti ton polkuveneen. Täällä on tää sivulaituri tehty. Eli tänne pääsee nyt ihan helposti kävelemään. Ja toi vanha laituri pitäisi purkaa pois. Toi runko. Tää sitten tää toimii varastona. Tuollaiset listat tuohon. Ja tuo. Ja vesijohto nyt on vedetty tuolta. Tuo merivesijohto, vesiputki. Pumppu tulee tohon noin. Tuosta lähtee sitten tuo putki ylös. Ja menee tuolta alas ja tuolla on tyhjennysventtiili tuolla alla. Ja sieltä sitten lähtee mäkeen ylös sitten toi musta letku kaivetaan maahan. Ja tähän nyt tosiaan tulee tuo verkko. Välinevarasto, verkkovarasto. Deadline niin tässä pahemmin on. Jos juhannukseksi sais kuntoon. Olisi aika mahtavaa, jos sais juhannukseksi sitä pelittää. Tehdään siitä sit viimeinen video. Katsotaan. Kiitos kun katsoit tänne. Nähdään taas seuraavissa videoissa. Moro!